Sarjassa 68 kiloa Neuvostoliiton Arsen Fatshajev pyöritteli ylivoimaisen pistevoiton 14.2 Puolan Jan Szymanskista ajassa 2.52. Näin Fatshajev vei tuossa sarjassa kultaa. Puolan Szymanski otti hopeaa ja Bulgarian Kamen Penjev sai pronssia. Ja sitten mennään viimeiseen loppuotteluun ja se käydään painoluokassa 74 kiloa. Se on näiden vapaapainin EM-kisojen 239. ottelu ja siis vapaapainin osalta viimeinen. Liittotasavallan Martin Knosp punaisessa painitrikoossaan vuoden 1981 maailmanmestari, Euroopan mestari 80-82 ja hänen vastustajansa on sitten Neuvostoliiton Taram Magomadov, MM-kilpailujen hopeamitalimies viime vuodelta. Siinä Neuvostoliiton Magomadov tällä hetkellä selkä kameraan päin, jota Kanadan Bradbury, joka on tämän ottelun mattotuomari, antaa siinä ensimmäisen varoituksen liittotasavallan Knospille ja näin Neuvostoliiton tummampiasuinen Magomadov pääsee yrittämään sidontaa matosta. Neuvostoliiton Magomadov johtaa 3-0 ja siinä tulee loistokas vierutus, josta tulee 2 pistettä lisää. Näin neuvostoliittolaisen johto 5-0. Minuutti 25 sekuntia ensimmäistä 3 minuutin jaksoa kulunut ja miehet pystyyn, kun lisää ei matossa tapahdu. Heti neuvostoliittolainen pyrkii reiteen ja nostaa siitä hienosti 3 pistettä lisää, 8-0. Liittotasavallan Martin Knosp on todellakin melkoisessa kyydissä neuvostoliittolaisen taholta ja siinä on selätyskin sitten jo hyvin lähellä, erittäin hyvä jalkasidonta ja Bradbury lyö kätensä mattoon. Näin Neuvostoliiton Taram Magomadov voittaa sarjan 74 kiloa. Martin Knosp liittotasavalta saa tyytyä hopeaan ja tässä sarjassa Kemal Mustafov Bulgaria hän sai pronssia. Suomen Pekka Rauhala sijoittui 4. vapaapainin osalta 2 pistettä.